No niin, tervetuloa takaisin tänne. Joo, eli Soman pariin viime kerralla. Olimme siellä jossain Helkutin mestassa. Ja nyt ollaan täällä meren pohjoissa. Alright, ei missä ikinä tätä auki. Ai hyvä. Hei, helperbot. 3000 tulee auttamaan meitä. No niin. Terve, terve. Oi vitsi, vähän siisti musiikki juttu. Älä proupaa mua, bebe. Mihin se meni? Vee, siinä se. I'll find a way to Thea. Alright. Teita. Yes, box. Mikäs tää paikka on? Päästäks mä tänne? Joo, päästä. Käs kattoo, onks tää joku siisti mesta. Ei perskele. Okei. Okay. There's some dude over here. Okei. Okay. Hiplataa sitä vähän. Mhm. Hiplati? No niin, nyt hiplaa. Ei äsken hiplaa. Can you hear me? Thea, listen. Acres is headed for Thea. Don't know if we're getting a signal, but no audio. Straski, it's Como Raby. Acres has gone mad. He's dangerous. Straski! Sorry, Delta. Still no audio. Try calling from another access point. Straski? I can try sitting. I have pictures. Ooh. Anna mullekin kuvia. Onks tää kuvia? Ihana. Nyt katsotaan kivat lomakuvat. Hei kaikki. Me ollaan täällä. Mitä saatana mua nyt on? Ha! Mitä ne kantaa? Vain palikkaa. Sit on kiva ilta kävely siinä. Ahaa, sit tapahtui juttu. Sit tuli valobiimi. Sit lähti hillot pihalle. Okei. Ahaa. Tää on niinku Alien Invasion. Invaasio. Okei. Siinä niinku vilutellaan. Siinä kannetaan jotain. Kävellään. Sitten tulee hillot pihalle. Alright! Onks mä ottaa sun kypärän pois? Mä niin halusin. Ei sitten. Mä revin tätä reikää sit. Tunkin nyrkki sinne. Nice! Nää näyttää sillä se niinku tossa niinku silmä ja sit tossa suu semmonen. Aha, täällä on vipu. Ei porkkaa. Täällä on nappi. Siinäkin on vipu. Dadborgis. Okei, vete. Area map. You are here. Eiks me teetaa oltu menossa? Eiku mihin mä oltin menossa? Joo. Teetaa. Niin me tultiin Lambadas, me tuoduttiin tänne Teldaa. Sitten se menee tuonne Tetaan. Tetaan mennään! Hienoa. Jumin! Ahaa! Ollaanko me niinku tossa? Okei. Okay. Me niinku crashattiin toho. Kiipeltiin tossa, että mennään tänne näin. Sitten mennään tonne noin. Com-antenna. HQ. Hyperkuoke. No, kaa juttu. Ei siinä mitään. Mennään alas. Pysyks täs hyppää alas? Joo, pystyy. Okei, elikkä tänne. Ahaa, mikäs täällä on? Se on semmonen. Ani mulla oli... Toimiks mun valo? Toimiks mun valo heilukko? Kai se toimii. Hyppäsin.
Kattokaa näitä tekstuureita. Oikein ihan niin. Junarata! Ei, perskele! Tää on kuin tommonen... Tässä on rakennettu jotta... Hetkinen. Miksi toi on tommonen? Miksi ne on mitään mömmyä? Miten nää on? Onks nää niitä arkkijuttuja? Prototyyppejä! Minä tiedän. Haluatko kertoa mulle? Mihin sä menit? Voinko mä jutella sulle? En voi. Hei, nyt on valas jossain. Control room. Mites se tonne pääsee? Et sit hiplaa, perskele. Hey, could you maybe help? I need to get the data. Make yourself useful. Listen. Don't stand there, you know better than that. Jumalauta, ei pysty noin. No, seitän. Täältä mennään. Hei, tuukko avaa mulle ove. Juu, kiva. Avaa mulle ovi. Ihana. No niin. Good robot. Sitten menemme inee. Täälläkin joku jätkä ihan paskana. Hitto. Helvetti. Silitellään sitä. Se on. Mikäs tää on? Ei mikään. Voiks tuota painaa? Plup! Ei tapannu mitään. Niinku jääs pohja. No, se on pohjassa. Aha, mitäs tää lukee? Okei. Zeppelin control. Mitäs sitten? Fuck you, Akers. Invalid command. Nice. Ah, tästä pääsin tänne. Messages. Akers is doing some strange shit. Aha, okay. Shut it the fuck down. Ah, sekin on crafteissa. Oh shit, ei ole lähtenyt eteenpäin. Okei, me ollaan nyt tossa. Täällä on joku mesta, tämmönen bunkkeri. Joo, sit siellä on com-antena. Varmaan sinne tarvii mennä. Käydä kattoo. Elikkä... Jos tässä on se ikkuna, katsotaan karttaa. Ikkuna näyttää tonne. Eikö me pitää niinku lähteä tonne? Maybe. Mä niinku tonne ennenkin. Joo. Katotaan. Älä tuu eteen. Mennä tänne. Elikkä... Se ikkuna nyt oli tässä. Hei, vois mä jutella sulle nyt? Hey, can you hear me? Make yourself useful. Make yourself useful. Hey, you. Don't worry about it. I got this. Hey, you. Listen. Hey, you. Don't worry about it. I got this. Hey, can you hear me? Make yourself useful. Listen. Don't worry about it. Ei jumakaata, Zelda. Zelda on seikkailut. Yeah. You put in a good word for me? I
I'm not sure that's a good thing. Okei. Olisiko se jossain täällä se toinen? Hui hitto! Taas on kräppejä tää. Onkohan tää se mitä mä katsoin siellä kartassa? No älä helvetis. Onneksi ollaan veden alla, ne ei hirveesti satu. Okei, mitäs mä pääsen tonne? Ei mitenkään. Eiku tossa on tollanen, mennä sinne. Joo joo. Ahaa, täällä on piuha. En voi ottaa piuhaa pois. Did you move the Carthage casing? We need to test that one before we ship it. Juu, en tehnyt mitään kuin painan nappia. Man, you can really tell when Astrid is off platform. This place turns into such a locker room. Not in a good way either. Ahaa. Plup! Lähtikö vedet? Oh wow, sehän toimii. Alright. Seisoo maukena. Ahaa. Täällä on tapahtunut jotain hirveetä. Mitä helvetti? Hyi helvetti! Onks tää joku semmonen skanneri? Rektaaliskanner. Pistää sen pöydälle. Älä kato mua noin. Jumalauta. Pistää sen veikko tonne tonne. Se oli rakkautta ensisilmäyksellä. Mitäs tää lukee? Mitä? The light hurt in my eyes. Ei nyt ihan saa selvää kuule tässä. Mitä? Hei, miksi tästä ei saa selvää? Revenge them. Aha. He's telling me I don't need this. Jotain flesh inside. My shell. You see. To see salvation, joo. Millähän se on kirjoittanut? Varmaan lailla verellä. Voi vitsi. Plup! Okei. Okay. Pelata sakki. No ei varmaan pelata. Aha. Corrupt opponent. Aha, siellä on joku korruptoitunut. Täällä on joku lappu. Ai joo, itse tässä niinku pysty tälleen niin lukeneet. Pystykö ton seinäkin lukeneet? Vois kattoo. It's exciting to watch WoW claim Delta. Okei. Oho. Nyt kokeillaan ton seinä tosta vielä. Joo! Ei juma! Vois muistaa tonne eikä. Okei. Vitreus oli sen. Toi. Miksi sanotaan? Inside my skull to see salvation. Okei. Okay. I will gladly remove them. Oh shit. Miten mä saan tosta self? No en mä tiedä, kyllä se vielä oltaan näyttää. Alright. Mitäs täältä löytyy? Ei jumma, täällä on kun jätkä. Menny sinne ine. Ei auke. Mitäs tässä lukee? Okei. Okay. I need to save them from this hell. Let them sleep. Tänne on pistetty joku piiloon. Antaa se olla siellä piilossa. Pitäisikö mä ottaa tämmönen silmän mukaan? Kun ei tää nyt ollu semmosia rektaaliskannereita.
Jumalauta, tuolla on nappeja. Okei, okay, lähdetään menemään. Plup. 15 minuuttia on menty, eikä mitään ole tapahtunut vielä. Ollaan vaan tutkittu. Okei. Okay. Seis minuuttia. No niin, terve. Siellä ei ole mitään siistiä kulttiakö. Mikäs tää on? Ahaa, tässä on juttu. Plup. Channel 6. 1, 2, 3, 4. Oh shit. Niin noin on, okei okay, joo, siis niin tuonne. Älä kato mua noin. Aha, Link! On siellä. Missäs Zelda? Se on 7 kaikki, äsken. Okei, katsotaan nää muutkin vielä pieni. Plup! Aa, oh, joo, pitäis mun... En mä tiedä. Älä mene niin kauas. Pysäny siihen, kiitos. Aha, siellä onkin. Mitä nää Linkin tekee? Hetkinen. Aha. Toi on tonne. Okei. Okay. Sehän tosiaan muuttui toi väri tossa. 049. Alright. En mä tiedä. Meillä on Linkki. Mihin meillä on Linkki? Olisiko Teta? En mä tuolla... Mitä? Kerro mulle juttuja. Voidaanko me lähteä? Voidaanko me lähteä pois? Pitäis ne muuttuu vihreiksi? Pistetään toi. Okei, katsotaas. Mikä mä näen niitä ne? Voi hittää, olen säikyttänyt tolleen. Olisikohan toi keltainen sitten tätä? Vedetään sinne Linkki. Mikä se on? No toi. Joo. Aha, joo. Täällä oli vaan se sakki juttu. Mites siellä toisessa oli? En minä tiedä. Mennään pois. Jatketaan matkaa. Aukeeks tää? Tuut sen mulle avaa ove. Tuli. Aha. Mitäs täällä on? Tää on Delta. Zeppelin Transport. Ah, oh, täällä on jätkä. Levittelee sen. Nyt helvetti, mitä paskaa se tulee? Hetkinen. Ruutu alkaa spärdää, kun menetään. Onko mehukasta? Hetkinen. Se on elos. Helvettikö se on elos vielä? Blip, blip, blip. Täälläkin on ukko. Täällä on muuten reikä maassa. Aika siistiä. Nyt on isot lonkerot. Mitä helvettiä? Mitä sä haluat? Sinnekö pitää mennä? Käydä tähän Deltassa. Jos me päästään tänne. Hui! Okei, sä tulit sieltä nopea. Minkä meitä on Linkki pitää vetää?
vähän nyt askarruttamaan. Täällä on tämmösiä juttuja. Aha, täällä on reikä. Viisi minuutia. Motherfucker! Onko nyt tarkku? Voi hitto, mustaa pläkkiä. Mustaa pläkkiä, mitä mulla on edes?